Laadimäri. Sitten tää varmaan... Liikutakset. Kato, vittu se heilahti. Mä en usko tähän vieläkään. Kaikella kunnioituksella, mutta voitko vittu sanoa, miten sä teit tuon? Tervetuloa uuteen videoon. Tänään me yritetään saada yhteys henkimaailmaan. Kyllä, mä oon kerran tätä koitettu Varjakan saarella ja silloin se toimi. Silloin se toimi, en tiedä miten. Mä tiedän. Siellä oli jotakin ilmavirtauksia. Siellä oli ikkunat hajalla ja siellä tuuli pikkusen. Mutta meillä on kolme eri tapaa ottaa yhteyttä. Bloody Mary, Charlie sekä Ouija-lauta. Ouija board. Tässä se on, mutta ennen kuin mennään tähän lautaan, niin kokeillaanko Bloody Mary? Lähdetään sille. Sä saat aloittaa. Miksi? Mä en uskalla. Uskoitko sä henkimaailmaa? En oikein. Siis... Et oikein, mutta vähän kuitenkin. No, vähän silleen, että mä haluaisin uskoa, mutta... Mutta et usko. Niin, en ole tehnyt tarpeeksi töitä se, että uskois. Sanotaanko näin? Joo, kun siis mä tiedän sen, että eihän niinku mitkään tämmöistä oikeasti toimi. Niin, eihän sulla nyt tuu tuohon peiliin vaan joku Mary, joka on perinne ja tappausta. Are you sure about that? Risk level high. Objective, summon Bloody Mary. Niin että sä nyt oikeesti pysty niinku summonaan yhtään mitään. Niin. Mitä jos se oikeesti toimii? Niin, no sittenhän se on aivan farsi. Niin sen takia saat aloittaa. Kun mulla on pieni jännä kakka tuolla pöksyssä. Niin. Kakka hakkaa kalsareita. Eli tän voi tehdä siis missä tahansa huoneessa. Mut pitää olla yksin, eikä sinne saa tulla mistään niinku ulkoista lähteestä valoa. Sulla pitää olla kynttilä, peili. Ennen kuin aloitat, niin katot itseä niinku suoraan silmiin peilin kautta. Vedät syvää henkeä ja sitten... Aloitat hitaasti ja rauhallisesti hokemaan Bloody Mary ja sanot sen 13 kertaa sille, että koko ajan vähän voimakkaammin. Ei sen kummempaa. Ei sen kummempaa. No niin. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Bloody Mary. Selvisit. Joo, meikä selvis. Mutta nyt tuo pitää poistaa tuo peili tuolta. No ei sitten voi siitä mennä miksikään. Mun vuoro. Hei hei. Tsemppi. Bloody Mary. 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 Miltä se tuntui? Ei yhtään miltään tuntunut. Mua jännitti vähän, että se oikeesti niin hetkeksi tuli sieltä, mitä jos oikeesti sieltä ilmestyy. No jännitti kyllä sen 10 kerran jälkeen. Alkoi just tuolleen miettiä, että niin kuin, jos se sieltä niin kuin, tulisi. Se var, sit tää varmaan... Mitä? Siis radio tuli alas. Hyvä, tää enää ehdä. Siis just tämmösellä hetkellä. Mä ois voinut vähän paremman päivänvalio tää. Mulla oli vähän kylmät väreet tosta. No joo. Noniin. Seuraavaksi, Charlie. Olli, muistatko sä miten tää toimii? Eli yes, no, no, yes. Yes, no. Kysytään, että hei Charlie, sä vastaat, että no. No niin, eli pistetään nämä kynät tähän. Kumpi tekee tätä? Sinä, minä tekee sen Bloody Mary ensin. Siis näissähän kaikissa tämmöisissä henkimaailman jutussa, niin näissä ei niinku oikeasti saisi vitsailla. Eikä varsinkaan kysyä kuolemasta. No elää kysy sitten. En kysy, mutta voiko lopettaa vitsailla? Totta kai. Mähän tosiaan viimeksi pelaattiin tätä kyllä siellä Varjakan saarella, mutta nyt meillä on vähän eri olosuhteet. Todella vahvasti epäillä, että tuo on niin tämä koko paska. Me ollaan nyt kellarissa, täällä ei pitäisi tuulla. Ja sä et hengitä nyt sitten. Joo. Mä lukkin eilen näitä juttuja. Mitä ne ihmiset sanoo? Kultainen sääntö oli se, että ei saa paskoa housuun. Toinen on, että ei saa vitsailla. Okay. Kolmas oli, että älä puhu kuolemasta. Mua kuumottaa. Mikä sua kuumottaa? Koska tää toimi viimeksi. No, joo, joo, mutta se oli tuuli. No niin. Et hengitä sitten. En missään nimessä. Ei tulisi mieleenkin. No niin. Charlie, tuletko pelaamaan?
Tänä puhalsit tuohon. No vittu näet hänä itekin, että en mä hengitä. Niin, mutta sun kautta. Mulla oli suut aina ilmaa. Mä näet ihan pallokalalta. En vittu varmana en liikuttanut tuota. Täällä on ihan samaa paskaa kuin viimeksi. Nyt mä menen kauemmasta, että vittua kokeillaan uudestaan. Tää ei vittu kato, voi. Vittu se heilahti. Häh? Se liikahti nyt, kun sä osut tähän pöytään. Mennään tonne kauas niin sitten ainakin. No vittu minua täällä alkaa syyttelee, saatana. No miten muuten se voi liikkua? No ei minä tiedä. Me tehtiin tää viimeksi, kun se toimi silloinkin, niin vittu mä en luota tähän oikeesti. Mitä mä kysyn seuraavaksi? Mitä se muuten edes vastas? Se vastas, että ei. Et ei tuu pelaamaan. Sitten ei pelata sen kanssa, mutta sitä kysytään sitä kuitenkin jotakin. No niin, okei. Okay. Charlie, oletko täällä? Ei vitus. Mitä? Liikkuko? Eikä liikkunut. Se on liikkunut. Mitä vittua? Mitä helvettiä oikeesti? Ei täällä voi enää mitään ilmaa olla. Me ollaan kellarissa. Vittu ihan hirviää. Mä en usko tähän vieläkään. No niin. Tuossa on mikrokupu. Jos tää nyt liikkuu, niin me poltetaan tää paikka. Mua rehellisesti pelottaa. Ei tää vittu kuule. No niin, mitä me kysytään? Joku polttava kysymys. Jos tuo oikeesti liikkuu, niin mitä vittu? Ei se liiku. Charlie, mennäänkö me Niko ja Santu ohi tilaajissa tänä vuonna? Ei vitussa liiku. Mitä? Mikrokuvun alla. Siis mitä vittua? Sori, kun tulee V-päitä täällä, mutta niinku mitä? Se vastasi, että no. No haista paska. Lähetään siitä linkin, että se poltetaan tuo paperi. Me ollaan kahdesti nyt tehty tuo. Me ollaan laitettu siihen mikrokupu. Me ollaan seisty 3 metrin päässä. Miten se voi toimia? Meillä on vielä yksi peli ja se on kuumottavin kaikista. Siis kun mä en vaan niinku... Mä vaan ymmärrän. Siis mä alan kyseenalaistamasta, että voiko nuo oikeesti toimia. Mutta onhan sen toiminut, mutta siis, en mä halua niin, uskoa se, että se... Niin, mutta siis eikö mä, että onko täällä joku vitun Charlie henki? Kaikella kunnioituksella, mutta voitko vittu sanoa, miten sä teit tuon? Minä en tiedä, saata vaikka Eniroa ja kysyä niin. Mille? Eniro. Mikä se on? Eikö ei sitä enää olemassa. Mikä se on? Koneen. Aa, niin se on semmoinen. Mä yhdistän sut sitten jollekin. Medio tietää. Joo. Palvelun hinta on 2,21 € minuutti. Niin. Konsta, terve. No terve. Me pelattiin, mä en tiedä, onko sä kuullut tämmöstä pelistä kuin Charlie. Tämmönen, otetaan yhteyttä henkimaailmaa. Joo, en oo sitä koskaan pelannut. Okei. Okay. Me siis ollaan 2 kertaa tuota peliä koitettu pelata. Eli siinä laitetaan 2 kynää päällekkäin. Ja sitten kysytään jotakin kysymyksiä. Joo. Ja tuota, Charlie vastaa sitten liikuttamalla sitä kynää siinä sen toisen päällä. Aha, tää on niinku samanlaista kuin ennen vanha oli tämä patilasi ja kirjaimet. Joo, alustalle. Joo, vähän vastaava. Kyllä. Niin se on tuota... Mitä se vastaa teille? Se on vastannut joka kerta, kun me ollaan kysytty. Me kysyttiin ensin häneltä, että onko hän paikalla, ja vastasi, että kyllä. On. Sitten me kysyttiin häneltä, että tuota, tullaanko me menestymään elämässä. Hän vastasi, että ei, ja se alkoi huolettaa meitä. Että voiko tämä olla oikeasti totta? No kuule, tässä pelissä yleensä, jos niinku, mitä minä totesin, kun mä oon pelannut joskus maailmassa, ja mä kysyin, että missä sä oot, että ootko paikalla on, ja sitten kysyttiin jotakin asiaa, ja ok. Sitten mä kysyin, että no missä sä olet, sä oot pöydän alla. Se oli piru. Sitten saatan pahaksi hengeksi. Ja tässä nyt kun mä ajattelen teitä, eli sä olet utelias tulevaisuuteen nähden ja molemmat tietysti ootte. No mitäs muuta? Me itse laitettiin semmoinen mikron kupu niiden kynien päälle, ettei mikään ilmavirta Joo. voisi liikuttaa niitä. Ja silti se liikahti se kynä. Eli siinä on niinku enempi näitä, koska maailmassahan on myös pahoja voimia. Ja paholainenhan on yksi langennut enkeli. Ja se yleensä sanoi, jos tämmöisiä pelejä pelataan, niin se on yleensä se on väärässä. Se haluaa ihmisen niinku huonon olon. Kyllä. Onko mahdollista, että tämä piru olisi ollut oikeassa? Ei. Minkä sikäinen täytyy sun kaveri sun? Mä oon 23.
Joo, just mä ajattelin, että siinä kaikki kivut tuitteilla. Ei. Missä haluat? Joo, mutta hei, kiitos. Kiitos tästä. No niin, olkaa hyvä ja voikaa hyvin. Ja minä pyydän korkeammalta taholta, että tämä mitä löytyy tämä vastaus, koska se oli väärä. No niin, okei. Pahan ennen väärä vastaus. Joo, kiitos. Kiitos paljon. Hei. Moi moi. Moi moi. Hei, mutta me tullaan menestymään. No joo, no, mutta nyt saatiin mielirauha ja voidaan pelata seuraavaa peliä. Onko tarpeeksi savua? No en tiedä kyllä. Kaikista pelottavin, kaikista kriittisin, kaikista jännittävin ja kaikista kuumottavin ja kaikista kiinnostavin, kaikista kutkuttavin, kaikista kammottavin, kaikista kauhuin. Horror. Älä naura. Mä oon lukenut netistä paljon tarinoita. Kyseessä ovat erittäin vakavat asiat. Pimeyden voimat, älkää ikinä, saatana, pelaatko spiritismi. Silleenkin se lukee. Ei, mä lisäsin sen voimasana. Okay. Penskoina itse tehtiin alusta, haettiin lasi ja pimennettiin huone. Ai niin, tässä pitää olla ihan pimiä. Kun pelattiin spiritismia ja kysyttiin, missä henki liikkuu juuri nyt, niin vastaukset tuli kukkamaljakossa. Sitten kuului toisesta huoneesta laahaavia askeleita. Siihen loppui spiritismin pelaaminen. Juoksimme huoneesta toiseen paniikissa pidellen toisistamme kiinni. Eikö se olisi helpompi juosta, se ei pidä kestää kiinni? No niin. Ja tuntui, että tulee hulluksi. Silloin päätin, etten pelaa enää ikinä spiritismia. Uskalsin pelata, mutta en enää ikinä. Kaverin mukaan henget koputtaisi seinään sitten, kun olivat paikalla. No, yöllähän alkoi kolinaa kuulua. Turha varmaan sanoa, ettei paljon nukuttu. Nimimerkki Sdgd. No ja onhan tuota spiritismia tullut pelattua useasti ilman mitään hämminkiä. Kuuntele tarkkaan. No näin. Älä kohtele oijalautaa vitsinä. En. Älä koskaan hauku tai ärsytä henkeä. En. Älä koskaan kysy oijalaudalta kuolinpäivääsi. En. Älä koskaan käytä oijalautaa yksin. En. Osallistujien ryhmässä tulee olla yksi johtaja. Hän puhuu ja esittää kysymykset ryhmän käyttäessä lautaa. Eli sinä. Miksi? Mä en uskalla. Ai vittu. Johtajan ei tule esittää vitsikkäitä kysymyksiä. En. Älä koskaan lopeta peliä kesken tai nosta sormia irti laudasta. Älä käytä oijalautaa hautausmaalla. No kyllä tulisi vittu mieleen. Päätä aina sessio siirtämällä osoitin kohtaan näkemiin. Joo, tuossa on goodbye lukee tuossa. No niin. Vitsit sikseen ja sukset varastoon. Mikä tuo ääni on? Siis mikä tuo ääni oikeesti on? Hyi vittu. Tuo kuulostaa jotenkin, mä oon kattonut joskus Aavettatan videota, niillä on semmonen laatikko, näin, josta kuuluu semmoista huuuu. Tuo on jännittävä, kun on tässä huone. Niin, no tämähän saa, että sä käytät sen. Oletko täällä? Liikutaanko? Ei. Jäsenkin tää liikkuu siellä vähän? Tut. Liikkuu. Ei pitussa. Sä liikutat tätä. En liikuta. En muuta tasan tarkkaan liikuta. Siis se meni tohon kohtaan kyllä. Eli täällä on henki paikalla. Yritätkö sä pelleillä myös? En mä mitään pelleillä. Mikä sun nimi on? Tjo. Mikä on tjo? Mitä kun vitun vitsi?